Tiistainahan Puijolla maailmancupissa miesten mäkihypyn voitti Michael Haibok Itävallasta ja yhdistetyn kilpailun Johannes Rydzeck Saksasta. Suomalaisia ja tietysti puijolaisia ilahdutti Ilkka Herolan 6. tila yhdistetyn kilpailussa. Mutta edellä mainittujen kilpailujen lisäksi Puijolla selvitettiin, kuka on Savon hevihiihtomestari. Verennuormu kohtasi huippujännittävässä viestikilpailussa Turmion kätilöt ja nyt kuulemme jälkilähetyksenä tuon huippujännittävän kilpailun tunnelmat ja ratkaisun hetket. No niin, tässä on noin varttitunti aikaa vielä ennen starttia. Turmion kätilöiden joukkueen tiedotuksen ylipäällikkö MC Raaka P. Onko kaikki kunnossa? No kato nyt sivakaavat, eikä ne ole pärjästyssä ihan maailmankapissakin. En tiedä miten pitkälle ne lentää. Siivet puuttuu, vaikka että tarpeeksi kun vauhtia ottaisi, eikä ne tuonne monttuun tulisi. Mutta suksi näkyy luistava aika mahtavasti. Siellä nämä kaksi pikkusen säästelevät, että eivät halua ihan järkyttää heti aluksi kilpailujoukkuetta. No on syytä luistaakin, nimittäin matkaa taitaa olla ihan useampi 100 metriä, eli se vaatii aikamoista fyysistä kuntoa. No siis haluttiin semmoinen tappomatka, että mitä ei pysty hiittaasti hiihtämään, että toivottavasti nähdään monta kaatumista ja kaikkea muuta dramatiikkaa. No tässä on vain kaksi joukkuetta, eli Turmion kätilöt ja Verennuormu, eli hopea on tässä tapauksessa häpeä, eli voittoa lähdette tavoittelemaan. Niin, no kyllä me henkisesti ollaan jo voitettu, mutta koitetaan ensin ja voitetaan sitten. No katsotaan kuinka käy. Siinä Turmion kätilöiden edustaja uhosi kovasti. Miten Verennuormun taiteellinen johtaja Timo Kokko, vajaan vartti on starttiaikaa. Hermostuttaako taiteellista johtajaa? Ei, koska joudun olemaan puolueeton niin kauan kunnes toinen joukkue voittaa. Että minähän tässä nyt otin enemmänkin tämän tapahtuman järjestäjän roolin, mutta ei mitään, Verennuormu pieksää silti 6-0 Turmion kätilöt. Millainen, kun olet taiteellinen johtaja, vaikka oletkin nyt puolueeton tässä tapauksessa, niin millainen on tämän kilpailun taiteellinen vaikutelma tässä vaiheessa? Jaa, erittäin sekaava. Dadaistinen, ehkä jopa surrealistinen ja kubistinenkin, kun katson nyt Deekua ja Deekun housuja ja kasvomaalausta. No niin, mutta katsotaan kuinka kilpailussa käy ja paras voitteko. Juuri näin. Ja Verennuormu tavoittaa ratkaisuja ankkuriosuudelle. Verennuormu tavoittaa. Saako Verennuormu kostonsa tästä viestistä vai viekö Turmion kätilöt tämän aivan samoin kuin vei tuonne lentomalo. Ja ankkurit matka Turmion kätilöitä. Herra spektaakkeli. Rakki on antanut kaikkensa ja paljon enemmänkin. Puijon perkele lähtee perkelemäisellä voimalla tuonne perään ja katsokaa tuota liukua. Hän työntää jokaiselle liuulle. Tuota kutsutaan tupla-veeksi. Loppusuoran kamppailu tulee Turmion kätilöt keulilla loppusuoralle. Herra spektaakkeli ottaa siinä nyt johtoa, siellä kaatuu Verennuormun ankkuri. Puijon perkele ja Turmion kätilöt tulee vai isteekö sieltä vielä? Isteekö vielä Puijon perkele sieltä? Ei pysty! Turmion! Herra spektaakkeli, oliko homma hanskassa tuossa lopussa? Puijon perkele tuli aika lailla tuonne niskaan loppusuoralla. Sieltähän se suo tulla niin kuin bändikin levylistoilla, että ei tässä vielä hiota. Oliko tämä nimenomaan hyvän yhteishengen voitto? Kyllä tämä oli hyvä yhteishengen voitto. No Puijon perkele tuossa ankkuriosuudella, niin jos matkaa olisi ollut hieman pitemmällä, niin olisit varmaan ajanut herra spektaakkelin kiinni. Todennäköisesti olisin vaan heittänyt vähän liian myöhään ja ehkä vähän liian aikaisessa vaiheessa. Eli voittajapokaali, 3-metrinen pystyy, menee Turmion kätilöiden palkintokuoppiin. Tämän ainutlaatuisen ja korkeatasoisen hiihtokilpailun ylituomarina toimii Hiihtoliiton hallituksen jäsen Jukka Salmi. Onko Suomen hiihto nyt pelastettu, kun katselit tuota sivakointia tuolla? Kyllä on, ja me tullaan laajentaa tätä Hiihtoliiton piirissä, eli me nähdään ihan selkeästi, että täällä on edellytyksiä tälle. Että katsotaan muitakin musiikin tyylilajeja, mutta metalli aloitti tämän aivan loistavasti. No niin, tapahtuman isä ja tuottaja Timo Kokko, tämä tapahtuma on nyt sitten ohi ja ilmeisen hyvin meni. On ihan loistava, tosi jännittävä, kaatumisia ja melkein sai Verennuormu kiinni kätilöt, mutta sitten ei heittäytyminenkään auttanut lopussa, että se oli sitten ylivoimasta kyllä loppujen lopuksi.
Joo, varmaan imartelee mieltä se, että Suomen hiihtoliiton hallituksen jäsen Jukka Salmi totesi tuossa juuri, että Suomen hiihtoliitto harkitsee vakavasti ottavansa lajiohjelmaan musiikkipitoiset hiihtoviestit. Loistavaa, tämmöistä tarvitaan. Tämähän on siis monen hyvän tyypin yhteensattuma ja sitä kautta löytynyt idea, että tämmöinen tehdään. Että tämmöisiä Kuopio ja urheilu tarvitsee ja Suomi ja maailma. Että tämä on kyllä ainutlaatuinen ja hieno kilpailu ollut. Savon hevihiihtomestari on siis Turmion Kätilöt ja tässä voittajajoukkue tarjoilee vielä jalopiinaa. Pyörii, ratas toista pyörittää, mekaanisen mielen nivelet rappeutuneina natisee. Aivot korjaa päätöntä luomista päättymättömiin ongelmiin. Jäljet tulleet jäädäkseen luovutosta sieltä. Kosteat oikeistit ja ihan järjetön jääkipölkkiin. Kuuma uikasta pullon pohjaan, kun se kone ei yhdy koskaan. Vastaat galleriaani. Tai kohta laulaa revolveri. Polje, tätä pirupyörää, kunnes kymmenet sinusta sinkoaa. Ja kaikki se katoaa, mistä ikinä syntyikään. Kuopaa heitetään, piiloon peitetään. Jossain siellä missä yö on ikuinen, kynneleen voi piilottaa. Synnin synkkään silkkiin kasvoissa kietoa. Hukkua kauneuteen, aitua ikuisuuteen. Susilaumoinen sakastrissaan, hiipii mieleen muistuttamaan, pakeni se paha.